tulee, taitaa tulla kaksi sieltä melkein samaan aikaan. Jori Gustafsson tuo tässä uutuuslaite, on tuo sininen laite tuolla peräkärryllä. Ja siinä on Hollannissa, joka on hieman harvinaisempi konepajamaa, niin siellä valmistettu Heatwheat Mid 22/8. Se on edullinen, tehokas ja monikäyttöinen rikkaruohojen torjuja tommosilta kestopinnotteilta, eli laatoitusalueelta ja vastaavista. Ja tämä on ekologinen laite, sillä se käyttää todella kuumaa vettä rikkakasvin torjunnassa. Tällä voidaan työskennellä siten, että noin vajaa 1750-2500 neliömetriä per päivä voidaan tällä päästä laittamaan. Erilaiset lastentarhat, leikkipuistot, puistot, viheralueet, maat ja kaikki kukkaistutusten ja reunat ja puutarhat on tämän laitteen. Linja-autopysäkin, torin, kadun, vieraslajien torjunta. Tässä on ihan rajattomasti mahdollisuuksia ja tämä on todella hyvin ekologinen ja oikein luomulaite. Tällä voidaan hyvin näppärästi torjua rikkakasveja kuuman veden avulla. Tämän laitteen hinta, silloin kun tuo kärry on siinä mukana, niin on noin 28 000 euroa. Ja sitten siellä seuraavana paikallisen hollantilaisen konepajan edustaja ajaa laitetta, joka on asetettu tuohon holderiin. Se on Heatwheat Sensor 400/34. Tässä laitteessa on erikoista se, että siellä on sensori, joka näkyy tuo ultravioletti valo tuossa atlasinpinnassa, kuten näette, jos tarkkaan katsotte. Se tunnistaa maaston, se tunnistaa paikan, jossa rikkakasveja on, ja se suistuttaa kuumaa vettä ainoastaan siihen paikkaan. Normaalistihan näissä sitä kuumaa vettä tulee koko työleveydeltä, mutta kuten tässä kohta toivottavasti havainnollisesti näemme, niin kuuma vesi tulee ainoastaan siihen kohtaan, missä rikkakasveja on. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siinä säästetään ihan valtavasti työaikaa, kun ei käydä välillä tankkaamassa, vaan tuo vesi riittää. Se hyvinkin pienen rikkaruohon ja vihreän se tunnistaa. Se on tietokoneohjattu laite. Tämä on varsin innovatiivinen ratkaisu tässä. Näytettiin, että sieltä tollalla se sen veden antaa. Ja kohta esittelijä ajaa noiden lehtien päällä, jotka Jori Gustafssonkin asetti asfaltille. Tämä on tarkoitettu jo todella isojen alueiden rikkaruohon torjuntaan, koska päivän työkapasiteetti on 17 000–30 000 neliömetriä päivässä, eli 3 hehtaaria tämä laite käsittelee. Ja kuten huomaatte, ainoastaan siihen kohtaan, missä vihreätä rikkaruohoa on. Käyttökohteena tuommoiset urheilu- ja keinonurmikentät, hautausmaat, lentokentät ja teollisuusalueet, torit ja kävelykadut vastaavat. Tämä ei ole kotiikka työlaite, mitä tämän laitteen hintakin on jo 120 000 euroa. Tuon sensorin kanssa, mutta sen ilmasensoria siinä putoo jo sitten 100 000 pois. Sen verran tuo tietokone järjestelmä ja toi sensorijärjestelmä nostaa laitteen hinta. Valmistanut ja sitä esittelee meille Oy E-Trading AB. He ovat siellä Lepaat puistossa Lehmusten aloitutussa paikassa.